si le to pillat. Botti safka to venta, iski tää vaan kovempaa. Tätä ei osannu odottaa. Korona, korona, nuori korona flex. Nonni. Tervepä terve, meikäläisen nimi on Jon Vlogs ja tervetuloa uuden videopariin. Ja tää on hashtag täysvideo. Ajatelkaa, meikäläinen on jo vitosjaksossa. Joo, kamera oli taas sammuttanut kuvauksen. Tai sit mä olen vahingossa mainannut väärä nappulaa. Mä tosiaan miettisin, että kuvasinko täällä matkalla jotain, mut toisiin ajatuksiin tuli, että mä kuvaan videoon. Että joo, ajatellaan, Halloween on noin kuukauden päästä. Aika jännä, vasta vuosi on alkanut ja nyt jo meillä ei ole loppu tämä vuosi. Tosiaan tää synkkä koronavuosi on kohta ohi. Aina iluulen niin. Että joo. Aikaa ennen valoa, ennen heijastusta ja todekaljoa. Mohtona tatoa. Mut joo.
Joo. Ei kauan mene, kun on lokakuu ja Halloween ja joo. En tiedä mitä tänä vielä tekis. Mut joo. Sen näkee sitten mitä mä vielä teen. Huomenna vois käydä hautasmaalla. Tai sit viikonloppuna pyrkimään mennä hautasmaalle. Että joo. Mulla ei oo nyt älykello mukana. Ei kai se haittaa. Soitin tuossa kaverilleni ja ensiksi mä soitin kämpikselle ja sitten soitin kaverilleni. Et joo. Mä luulen, että tää video on nyt tässä, se on moi. Yo.
Kalliolla kukkulalla, katotaan miten Suomi kossuu hukkuu. 1000 kiloa kukkaa on mullan alla, reppu de fäni, ettei halu törmä tuttuu. Hei virkamies, älä vaivaudu tänne, täällä se rosvo ystävämme.